No niin, hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa keväiseen Helsinkiin keskustelemaan ja kuulemaan rokotusmaailman uusia ja vanhoja asioita. Me ollaan rakennettu tämä rokotuskimara sillä tavalla, että puhutaan jonkin verran ajankohtaisia asioita, sitten influenssa-asioita, sitten pidetään taukoa ja sen jälkeen on tuhkarokkoa ja perusimmunologiaa rokottamiseen liittyen. Ja sitten Tuija Leino rokotuskattavuutta käsittelee rotavirusrokotteen kautta. Ja iltapäivähän on sitten taas infektiotauteja. Meillä on tuolla netin päässä toivottavasti suuri joukko kuulijoita, jotka on myös aikatauluttaneet oman työpäivänsä sen mukaan, että pystyy seuraamaan esitystä ja senpä vuoksi niin yritetään pysyä aikataulussa. Sieltä netin kautta myöskin niin voi osallistua kysymällä kysymyksiä. Teille on verkkosivuilla annettu puhelinnumero, johon voi lähettää tekstiviestiä ja yritetään ottaa niitä kysymyksiä sitten samalla tavalla esille kuin täältä itse salista. Paikan päälle on ilmoittautunut 43, mutta että osa teistä varmaan nauttii vielä kaunista Helsingin aamuauringosta. Toivotaan, että saadaan hyvää keskustelua aikaan. Mulla on hyviä rokotusuutisia. Vihdoinkin ollaan saamassa sosiaali- ja terveysalan opiskelijoille hepatiitti B-rokote osaksi kansallista rokotusohjelmaa, ja tämä alkaa syksystä lähtien. Siitä tulee erillinen ohjeistus, mutta teille tiedoksi, että tämä pitkään odotettu asia on nyt toteutumassa. Toinen tärkeä uusi asia, johon tullaan tarkemmin puuttumaan seuraavissa esityksissä, on, että me ollaan saatu lupa ostaa uutta elävää heikennettyä influenssarokotetta, joka on tarkoitettu pienille lapsille 2-vuotiaille seuraavalla kaudella. Ja olette ehkä lehdistä lukeneet ja saaneet rokotusyhdyshenkilöviestejä siitä, että pikkulasten rokotuskattavuus on meillä kansainvälisesti edelleen erinomainen. Ja hyviä uutisia on myöskin ollut se, että tällä influenssakaudella rokotteiden menekki on ollut aikaisempaa parempi. Kiitos teidän hyvän työn kentällä. Ja uusien rokotteiden rintamalta niin vihdoinkin on valmistaja tuomassa tai tuonut jo apteekkeihin vyöruusurokotetta, ja sillä on indikaatio Yhdysvalloissa 50 ja Euroopassa yleensä 60 ikävuodesta lähtien. Eli sekin on arsenaalissa nyt sitten reseptivalmisteena olemassa. Ja tietysti on kaikenlaisia huonoja uutisia, ja huonot uutiset sitten näkyy myöskin lööpeissä. En tiedä, kuinka moni teistä eilen törmäs kaupungilla kulkiessaan tällaisiin otsikoihin, että rokottamaton 2-vuotias oli kuolla tautiin. Tähän ei sinänsä ollut uusi uutinen. Tämä tapaus oli jo vuodelta 2013, mutta että siitä ilmestyi Lääkärilehdessä tämmöinen tapausselostus viime perjantaina. Se on hyvin opettavaista luettavaa. Hoitava lääkäri ajatteli, että se on laryngiitti, mutta että taustalta paljastui sitten elämää uhkaava hemofiilusinfluenssa tyyppi B aiheuttama epiglottiitti, ja potilas oli lähellä menehtyä, ja kävi ilmi, että lapsi oli täysin rokottamaton syistä, joita emme tiedä. Mutta tämä on vain muistutus siitä, että vaikka meillä on hyvä, keskimäärin hyvä kattavuus, niin joukossa voi olla täysin rokottamattomia, joilla sitten, jos huonosti käy, niin voi käydä näin. Ja ehkä se toinen huono uutinen tähän yksittäistapaukseen liittyen on se, että kansalliseen rokotusohjelmaan liitettyen näiden uusien rokotteiden kattavuudet ei ole yhtä hyviä kuin niin sanottujen vanhojen. Eli rotavirusrokotetta niin otetaan noin 91% ja pneumokokkia 92%, ja ne on selvästi vähemmän kuin nämä meidän niin sanotut perinteiset jäykkäkoristuskurkkumätä yhdistelmärokotteet. Mutta Tuija tulee katsomaan niitä tarkemmin, näette yksityiskohtia, mutta se on vain merkki siitä, että jotain on tapahtunut.
On myöskin viestejä tuotantorintamalta, että firmojen fuusioituessa niin tuotantotiloja uusitaan, ja tuotantotilojen uusimisen myötä niin tulee myöskin saatavuushaasteita, ja maailmalla tällä hetkellä niin on haasteita saada yhdistelmärokotteet, näitä tetanus, difteria, poliorokotteiden riittävyys sellaiseksi, mitä se kansallisessa ohjelmissa on, ja myöskin BCG-rokotteen kohdalla, niin meillä on ollut Suomessa jo huomattavia vaikeuksia saada sitä riittämään, ja ne, jotka teistä tekee töitä neonatologi kanssa, niin tietää, että me ollaan jo ohjeistettu, että keskittäkää niitä BCG-rokotuspäiviä, jotta saataisiin sitten siitä pullosta riittämään kaikille. Eikä tämä ihan hetkessä tule menemään ohitse, että tiedetään, että tämä pula tulee jatkumaan seuraavien kuukausien aikana. Tällä hetkellä maassa on rokotetta niin, että se riittää tuonne lokakuulle asti, jos tässä tämmöisessä järkiperäistetyssä rokotuskäytännössä pysytään. Ja huonoja uutisia on varmaan sekin, että vesirokkorokote ei vieläkään tule kansalliseen rokotusohjelmaan, vaikka sitä on suositeltu asiantuntijoiden ja kustannusvaikuttavuusanalyysien kautta jo toistamiseen. Eikä myöskään puutiaisaivotulehdusrokotusohjelma pääse laajentumaan Simoon eikä Paraisiin. Tämän hallituskauden aikana ei mitään uutta rokotusmomentille tule, vaikka me ollaan itse asiassa niin tehty erinomaisen hyviä hankintoja ja säästetty valtion rahaa, mutta että näitä keskustellaan sitten uuden hallituksen aikana, josko ne sitten ohjelmaan pääsisi. Ja ehkä tämmöinen suola, ei sokeripohjalla, mutta että suolapohjalla on se, että THL:n kansallinen rokotusohjelman puhelinneuvonta on päätetty lakkauttaa. Se on auki viimeistä päivää 22.5. Sen jälkeen matkailupuolen puhelinneuvonta edelleen jatkaa, mutta ne teistä, jotka eivät tästä vielä kuulleet, tämä oli semmoinen pääsiäisen alusuutinen ja on ehkä mennyt teiltä ohitse, niin tämä johtuu valtion julkisen sektorin säästöistä ja niiden säästöjen säästöihin johtaneista priorisointipäätöksistä, mitä sitten on tehty. Miten sitten neuvonta jatkossa tapahtuu, niin verkon kautta me yritetään pitää meidän verkkopalveluita mahdollisimman hyvin ajantasalla, että sieltä löytyy tiedot, mutta että tämä tämmöinen henkilökohtainen terveydenhoitajien ja lääkäreiden neuvonta, niin se puhelimitse lakkaa. Olisiko näihin jotain akuuttia kysyttävää tässä vaiheessa vai siirrytäänkö tämän aamun avauksen ja jään murtamisen jälkeen niin itse asioihin?